Jyväskylän kaupungin liikuntapalveluilla on noin 300 liikuntapaikkaa hallinnassa. Meillä on ihan tuommoisesta hiekkakentästä, kivituhkakentästä, niin mennään sitten tuommoiseen uimahalliin tai tämmöiseen harjustadioniin, missä ollaan nyt. Ja aika laaja se repertuaari, että minkälaisten asioiden kanssa toimitaan päivittäin. Buildercomin meillä on ollut pitkät perinteet tuolla kiinteistöjen ylläpidon ja rakennuttamisen puolella Jyväskylän tilapalvelussa, ja sieltä kautta se tuli meillekin vähän niin kuin huoltokirjatoiminta sillä mukaan ja huoltokirjan se perinteinen käyttö, ja me ruvettiin pohtimaan, että pystyttäisikö me niin hyödyntämään sitä samaa konseptia ja toimintamallia ja järjestelmää myös sitten näiden liikuntapaikkojen ylläpidossa ja rakennuttamisessa. Buildercomin niin suurimmat hyödyt, mitä meille siitä niin on, niin liikuntapaikan hoitamiseen liittyvän niin tehtäväkokonaisuuksien hallinta ja se dokumentointi. Ja toisaalta sitten se, että pidän sitä niin semmoisena tosi tärkeänä asiana, että ne järjestelmät on niin yhdestä paikasta. Sujuvaa ja saumatonta on ollut se yhteistyö, ja myös se ehkä, mistä on itse tykännyt, että on niin yhteistyössä koetettu myös rakentaa ja tuoda niitä uusia ajatuksia siihen ja keskusteltu niistä tarpeista. Ja sitten tykkään siitä myös, että vaikkei järjestelmä suoraan ole niin räätälöity tuommoiseen liikuntapaikan hoitoon, niin että ei automaattisesti sanota aina, että ei. Yhteistyö on ollut niin erinomaista, ja se ongelma on enemmänkin ollut niin päin, että itse on ollut vähän hitaampi kuin sitten Buildercomin päässä. Kyllä se niin lisää sitä tehokkuutta siinä tekemisessä ja ehkä suoraviivaistaa sitä toimintaa. Pienellä porukalla tehdään kuitenkin sitä hommaa eteenpäin, niin siinä korostuu se, että se järjestelmät toimii ja helpottaa sitä sun päivittäistä työtä.